Tasavallan presidentti johtaa ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Ja silloin se johtaja, joka osaa myös yhteistoiminnan, toisaalta valtioneuvoston kanssa, jossa saattaa hyvinkin olla erilaisia näkemyksiä, mutta myös, ja tätä Pekka Haavisto on minusta hyvin yrittänyt tuoda esille, myös jatkossa eduskunnalle paremmin yhteistyötä tehneen. Mun mielestä, kun nämä yli 20 vuotta olen saanut seurata molempien kandidaattien tapaa johtaa ja tehdä yhteistyötä, ja ajatellaan sitä, mitä puolueet hyvin laajasti ajattelivat, että on tärkeää nimenomaan, että tasavallan presidentin johtaminen on yhteistoiminnassa johtamista. Kuvitelkaa kaksi eri vaihtoehtoa näistä kahdesta ihmisestä ja tämän uuden perustuslain todellisuus. Kummalla uskotte, että on se taito ja keino saada hallitus oikeasti budjettipäätöksissään, yksittäisissä valtuuskuntien lähettämispäätöksissä, yksittäisissä tapaamisissa keskeisten valtionjohtajien kanssa oikeasti tukemaan sellaista ulkopolitiikkaa, mitä mä uskon, että me naiset toivomme Suomen ajavan?